Kädet kaksi pulloa. Mitä sulla on? Jimmy, älä se. Sun muu ja poppa kodi. Panna kodi. XD. Saat mun seuraavassa YouTube-jaksossa. Kerro, Venä. Tää on kunnia, hei. Ei voi muuta kuin kumartaa. Hei, mikä GoPro toi on, bro? GoPro 5 Dark. Ai niin, äijälle on massista kiinni, vittu. Vittu, mikä loukkaus, bro. Kerro mulle, sä oot pitkäaikainen tubettaja. Kerro jotain vinkkiä, mitä me saadaan XDL-sten movement kanavaa kasvatettu. Me tarvitaan nyt apua. Me saatiin Ronnie Backilt apua. Nyt on sun vuoro antaa meillä apua. Meikästä ehkä tällä hetkellä on hirveesti apua. Mä oon siirtynyt vähän enemmän noihin musahommiin. Mut tota... Niin, mitä tässä nyt voi sanoa? No kiitos avusta. Kiitos avusta. Mut ei, kun mä sanon, hokkus pokkus! Oh my god. Vittu hyvä taikatemppu, bro. Nimenomaan. Mä tulin nussin sun juomat. Sano niille heippa. Leikkaa totta. Olitteks te sopinu Ronnie Backinkaa? Ennen kuin te kuvasitte sen videon, vaikka sellainen extempore juttu? Se meni niin, että heti kun Ronnie Back ilmoitti, että sillä on Myyrmäessä, että sillä on meetup siellä, sit kaikki tuli mulle ilmoittaa, Ronnie Back on sun huudella, kun tiedät sä, että tota ja tälleen. Sit Ronnie Back sanoi Dennis Behanille, että hei, että olisi kiva tää Slimminkaan video, että se tykkää meidän menosta, ja sit se tuli meille, ja sit me tehtiin, sit se opetti meille vähän näitä sensei YouTube elite juttuja. Niin, sensei juttuja. Siis se, että se Ronnie Back tuli meidän taloon, se antoi meille sen, että se haamu jää sinne taloon, se, menestynyt haamu jää sinne taloon ja sitten menestyttää meitä. Siis se on se salaisuus, on se meidän salaisuus, että me tuodaan menestyneet ihmisiä meidän taloon. Sitten niitä, tiedätkö, haamut jää leijalle sinne. Sitten meikäkin on ollut siellä vittu. Mitä vittu? Älä nyt raiskaa kesken YouTube. Meidän YouTube-säännöt, muistat sä? Niin, nimenomaan. Sitten kun kamera on pois, niin sitten on hoko. Leikkaa. Siis oikeesti. Kertokaa jotain. Mä tiedän, että kaikki mun täysikäiset kiimoset fanit haluu varmasti teidän snapit ja instagramit, voitte kertoa tähän. On snappia. Iines Maria, 3A ja mun IG on Kerkkainen Iines. Mun IG on Lexi Official. Tän IG. Käytää seuraamassa mun. Leikkaa toi. Mun IG on Blondisurma. Koska Mustasurma on tauti. Mä oon Mustasurma. Kuka tää on? Mä oon vittu saa! Kuka tää? Ei läppä oli, bro. Tää on se, joka on... Äijä, mihin sä oot meidät oikein kutsunut? Mihin te ootte meidät kutsunut oikein? Bad boy, hei, jalat maahan. Ei, väkivaltaa. YouTubes väkivaltaa. Mä oon suutelemassa sitä. Te ette täällä. Teitä ei oo kutsuttu. Nyt ulos. Ulos. Hei. Kuka sä edes oot? Mä oon Slimmin, kuuntele. Mä oon YouTube etusivu. Trendaava kakkonen, Spotify 13, kolmas artistin listoilla heti. Mä oon vittu, et sä tiedä kuka mä oon. Bro. Sä et oo ketään, mene pois. Mitä sä selität? Jengi pyytää tonne, että mä tuisin joku pihalle, ilmeisesti joku pihalle. Mene. Voi. Brrrr. Tapaistelit tota. Sä oot nyt sä tuu Leikkaa toi. Leikkaa. Kaks tupla just on erikseen. Mun vittu, mulla on mun lompakon ei läpi. Siis mä maksan kaks tupla just hampurilaista eikä tällä kortilla. Ja ne loput sit yhdellä. Otetaan toi auki. Okei, siis ne kaikki loput niinku... Sitten. Okei, no ihan sama, joo, mä vaan... Haluuks mistään kuitti? Ei tarvi. Ei vitsi, mä oisin halunnut. Voisitteko nyt painua vittuun sieltä linjoilta? Meillä on seuraava asiakas. It's not gonna be okay when I get my chicken. I want my chicken. Chicken. Want my chicken nuggets. Mä oon tonne sisälle pääsee, kyllä kaikki on slimmiä. Joo, bro, me lähetään nyt. Sorry, bro. Meitäkin vessa. Kato, joku lähetti mulle WhatsAppissa, mitä mieltä sä oot tästä? Se laittoi, että syödään euron juusto 10 niin, pihvillä. Niin, mut siin lukee, päätin tarttua Fatboylla aloittamaan juustohaasteeseen. Niin, hampurilaishaaste vastaanotettu. Katsotaan, missä mitä tää on. Ensireaktio, bro. Bro, suoraan täältä ensireaktio. Tuntuu, että täällä Mäkkäri Mäkki paikallaan ja tarkoituksena olisi vastata tohon Fatboylla juustohaasteeseen, eli 10 pihviä juustoa Mäkkärillä. Ja me ollaan itseasiassa nyt Mäkkärillä. Kauan sillä oli aikaa? Onko siinä 10 juustoa? Mitä mieltä sä oot toistaiseksi tästä? Mä oon hyvää mieltä siitä, että joku lähti tähän mukaan. Koska se ei ollut loppujen lopuksi vaikea haaste, vaan semmonen hauska haaste. Mm. Ja mä toivon, että kaikki yrittää suorittaa sitä. Se näyttää vaikeammalta, mitä se on. Joo, ja tässä ei katkaista, tästä kelataan tää ihan legit. Mutta mä en näe
Mitenhän tää tarvii XR-stä huppari, kun siinä on jo. Onks siinä 10 juustoa? Me tarkistetaan tää vähän myöhemmin vielä, mut kyllä se vaikuttaa toisin. Mä en näe niitä juustoja tosta hampurilaisista. Ootko varma, että tossa oli 10 juustoa? Näin väittää. 4 minuuttia mennyt. Rehelliseltä se vaikuttaa kyllä. Kyllä, se on, kyllä mä hyväksyn, vaikka siinä ei oo niitä juustoja, koska se teki tän videon, plus sitten se otti, siinä on 10 pihviä sentään. Syödä eurojuusto 10 pihvillä. Silleen se tekikin. Se ei oo kusetusta, siinä ei vaan niitä juustoja. Okei, mutta se juusto tekisi tosi vaikea, eikö tehnytkin? Ne jäi kiinni suhun. Vasta kapelekin 10 juustoa. Jep, se juusto teki siitä vaikeen. Sä väität, et sä pystyt tehdä sama mitä Leksi teki. Mut et Tami vittu. Mitä mieltä sä oot Leksi? Leksi on tuntematalla vastaan. Iines sanoi, et sä pystyy kans syödä 10 juustoa. Mennään kokeilemaan. 6 minuuttia. Tuntuu jotenkin vähän mahdottomalta saada tollanen satsi 5 minuuttia uppaamaan. Tuntuu varmasti tuntuu, kun Fat Boy L on eri taso, boy! Hei, se joka teki ton haasteen, se meni hyvin. Se meni hyvin. Erittäin loistava suoritus. Ei se haittaa, että siinä oli yksi ekstra minuutti ja sulle ei ollut 10 juustoa. Mutta se oli hyvä suoritus mun mielestä. Mä oon ylpeä. Sä kuulut Fat Boy Gangiin, tervetuloa. Tervetuloa. Mä sanon, että se oli erittäin hyvä suoritus. Kiitos, kun otit haasteen vastaan. Let's go! Safkaa tulee from Mäki. Ime mun äkki. Joo, meillä on uusi kampparihaaste on kans tullut. Niin, ei se on niin helppoa. Kato, Fat Boy saa näyttää kaiken helpolta. Hyvä yritys, hyvä yritys. Se on ihan ahon. Ai! Nyt leikkaa toi. Oh! Siihen jäi vielä tulee. Siihen jäi nyt. Mun hiukset. Eikö tää ollu sille, et kaikki leikkaa? Aa, joo. Mitä siis, eiks muut leikkaa? Siis onks mä ainoa? Munkin piti leikkaa. Oikeesti? Mä leikkaan sit, kun mä saan 10 miljoonaa kebabia. Sit mä suostun leikkaa kaalia. Ai, ja mä näytän Young Lee. Oota, pistä pää alas nyt helvettiin. Et mä se on niin paha, mun kevaset tos tulee suoraan. Mitä mä menin tekee? Mun hiukset! Takas. Mä takas. Kattokaa ykköstrendaaviin. Mitä sä oot mieltä siitä, että sä oot ensimmäiseksi trendaavin? Ja Basso Slammer ei oo ikinä saanut mitään video ykköseksi. Mä sanon, että Basso, te ootte mulle velkaa paljon. Te maksatte kaikki noin Spotify-rahat, mitä te saatte, ymmärrättekö te? Kaikki mun tilillä, boy. Boy, mä oon yksi... Boy, mä tein sen, mä pääsin ykköstrendaavaksi. Kuka mun maa ykkönen ymmärrät? Mä ykkönen, Basso laitoin, että ootte velkaa mulle, kaikki noin juttu. Boy, mä ykköstrendaaviin, toivotteko te ykkösvitun trendaa? Tsekatkaa, boys, Litecoin gang, man. Nousussa, boy. Mulla on fyysisenä kolikkoinen enää. Bitcoinen kanssa. Mitä menemään? Hauska nähdä, bro! Muhku ja kalkkuna nakit. You know what? Mene tää. Miley Cyrus. Lindemani auto tos, bro. Hei, Lindeman! Lepur. Liit, jumala. Keva, Spotify. Kebab. Sano jotain elämän viisauksia. Unohda päihteet, nauti elämästä, tee mitä sä tykkää. Aina sexy as fuck. Kato, mulla on tässäkin pinkki. Mene sit tähän suojatien täältä puolelta. Oh, gang shit. Kiina mies, se on työtehtaalla aina. Yes. Missä kalkku? Tässä! Adrian Rehti kalkunakin on loppu. Oi, loppu myös. Äijä, sä oot nyt haipannut liikaa tätä. Miten mieltä sä oot kalkkunanakeista?
Sitä minäkin. Mä oon antamassa Spritein sulle. No ei läppä oli. Mikä se mun pizza olikaan? Muistat sä? Se oli venää. Kebab ananas. Joo bro. Sprite, meillä on Red Bulli. Meillä on parasta pizzaa. Mun puutarhas on mansikoita kaikille. Olena puitten alla. Ei, ei, missä viisi on? Mä oon rappi ekspertti, mä tiimitys. Laita kamera pois, bro. Leikkaa tää. Laita pois. Leikkaa tää. Rappigeimi, kimpingi, se on tää taas jälleen Suomen rapi järkäle. Kuuluva ratatata, vitu mitkä hampat näytät ratata. Oi, Slimmillillä GoPro. Vittu Mimmi täällä huuta, että oh no. Noi, koht se huuta, et leikkaa toi. Jäävä tuu tänne vittu shakeaan boy. Näytän sulle vittu keikan boy. Metsä tuli tänne vetämään omi biisei. Nussitu safko ja nussitu riisei. Nussitut hiisit, Mika E. Gabrieli biisist. Jääpä vaan vituttaa mua. En mä jaksa ees tiputtaa sua. Vartijat varmaan vieläkin niputtaa sua. Koska sulle ei oo beifee boy. Koska sulle ei oo beifee boy. Suut löytyy vaan vittu feikee boy. Jääpä me ollaan ku shake boy. Meillä on vitusti paksi. Sulle jo vara es taksi. Sulle jo vara es Uberi. Vittu niinku uffeli. Kato mua kun mä kävelin tänne ine. Söin sun filet. Mä söin sun kanat. Tuntuuks nyt vittu pahalt? Vaan osoitan sua täällä vitu feikil AK. Mut mitä okas tää vittu sanoo? Bam! Mä kuulin hovi, et sä oot alieni. Niin tässä alien, sun... Mä olen, bro. Se on alien, kuvan. On ton... Tässä on vittu meikä... Vittu main man. Alien. Siinä se on. Hommat ei natsaa. Miten mun maha vois kasvaa? Pitäis mennä Mäkkiin. Sanoi et laittaa tuplasti rasvaa. Harambe korilla kuulemma kiipeli puissa. Ja mä näin se. Mä tähtäsin. Ammuin sitä ja sit mä menin ähtäriin. Ja sen jälkeen vedin sun mimmis ahteriin. Sit mä näin mun lapseni, kun se vittu synty. Se näytti ihan puoleks hyllyt. Oli sille mitä vittu toi jävä näyttää ihan puoleks hyllyn hyllyt. Tarvin yskän lääkettä ja spraitti. Tarvin hype, tarvin naisi, tarvin kaikki. Tarvin Danieli, tarvin pari veli. Tarvin vittu spanieli. Makaveli. Tarvin vittu makaveli. Ammu sua heitä pari sataa veli. Pari sataa sinne ilmaan. Jävä ei mua vittu kissaa. Ja voi sanoa, että meitä on kaksi. Rakettiryhmä. Pistä sut paketti. Vittu tyhmä. Ja mä saan mua vittu tuplaa. En mä mun riimejä tulla. En oo mennyt mässään niin. En mun tarvi heittää mitään LSD. Ei sun tarvi tulla tänne NG. Ja mä näyttää ihan MG, joka on lihonnut. Mitä tuu tänne vittu NG? Swag jolo. Näytä sun hammas kolo. En mä pysty kumoon kuvata. Kamera ujo, mä oon parempi räppää kuin Juno. Kaikki tietää myös Pekki Juno. Ne tietää paremmin näks sellaisten Juno. Ne tietää, en ole iso muna. Ne tietää. Sillä on pistooli. Sillä on vittu pistooli. X-X-X-Station. Jääpä pelaan vieläkin PlayStation 1:stä. Koska se on vittu OG. OG. Slimmil aito homie. 2, 1, go. Next up.
leikkaa toi. Leikkaa toi. Leikkaa toi. Pizza boy. Leikkaa toi, leikkaa toi, leikkaa toi, leikkaa toi, shakea boy, leikkaa toi. Oikeesti hei leikkaa toi, oikeesti hei leikkaa toi, leikkaa toi. Pizzaa boy, leikkaa toi, oh hiljaa boy, pizzaa boy, pizzaa boy, leikkaa toi. Pizzaa boy tän nimen. XXXTation, jääpä pelaan vieläkin PlayStation.